taas Airsoftin Airsoft-pätkisten pariin. Me ollaan saatu aika paljon kyselyitä näistä säkeistä, mitä me ollaan käytetty peleissä, joten tämänkertaisessa videossa me keskitymme näiden tekemiseen. Käyttämämme säkit ovat vähän käytettyjä viljasäkkejä, jotka ostimme paikalliselta isännältä halvalla. Käytämme ne joko sahanpurulla tai jos säkki on todella reikäinen, vanhalla kuivaheinällä. Säkkejä ei saa täyttää liian täyteen, koska muuten ne on melkoisia turrukoita, ikäviä käsitellä eikä niitä saa solmittua järkevästi kiinni. Vaikka ne jäävät aina vähän oudon muotoisiksi, sahanpurusäkkiä on onneksi helppo muotoilla. Ja bunkkerin tai vastaavan rakentaminen käy helposti. Riittää. Joo, mä katoin taas. Sidomme säkkien suut lähinnä kustannussyistä vanhalla paalinnarulla. Hyvältä se ei näytä, mutta se kyllä tekee tehtäväänsä. Säkin suuta solmiessa pitää varmistaa, että kaikki liepeet tulee varmasti siihen solmun yläpuolelle. Muuten säkki karkaa ja tyhjenee ja tuhoutuu ja muuta epämukavaa. Tällä hetkellä säkit näyttävät juuri siltä mitä ne ovatkin, eli sahanpurulla täytetyltä viljasäkeillä. Sahanpurusäkkejä on onneksi helppo muotoilla, ja kun näistä jotain rakentelee, niissä saa äkkiä näyttämään hyvältä.